Moikka, mä oon Heidi Sulberg ja mut vähän niinku pakotettiin me naisten kassiratsiaan. Mulla on aika usein tämmönen aika iso laukku mukana, koska naisten käsilaukuistahan voi löytyä ihan mitä vaan. Ja täytyy sanoa, että tällä hetkellä mulla ei ole mitään käsitystä, mitä täällä on, mutta katsotaan. Ainakin täältä löytyy meikkipussi, joka mulla löytyy oikeastaan aina mukana. Melkein aina. Kauppaan en lähde meikkipussin kanssa, mutta muuten. Sitten täällä on yksi urheiluvaatekerta, jos jossain vaiheessa tulee semmoinen hetki, että haluaisi tehdä pari kyykkyä. Terveisiä rakkaalle ystävälleni Satu Tuomistolle. Sitten on lompakko. Tän itse asiassa ostin nyt vasta äskettäin, kun oltiin Roomassa matkalla, niin ostin sieltä uuden lompakon, kun vanha meni rikki. Sitten on käsirasva. Onneksi tämä ei ole hajonnut tänne. Mä en itse asiassa yleensä edes kuljeta käsirasvaa mukana, mutta aamulla se sattui lentää mukaan. Sitten on vettä. Vesipullo kulkee aina mukaan. Mulla menee sitä semmonen 2-3 litraa päivässä. Huulirasva. Sitäkin käytän paljon. Sitten täällä on 2 kengät. Nää tuli vähän niinku tälleen kuvauksiin silleen varmuuden vuoksi mukaan. En yleensä kuljeta kyllä hirveästi arkipäivänä kenkiä mukana, mutta nyt ne tuli. Ne on ihana puhtaatkin ja tuoksuu puhtaalle. Mut sitten alkaa tää erikoinen osuus, koska mulla ei ole mitään tietoa, mitä täältä tulee. En oo siivonut tätä pikkutaskua vähän aikaa. Aurinkolasit, aamulla paistoi aurinko, kun tulin töihin. Sitten on tietenkin puhelin, mitä ilman en voi koskaan elää. Se on aina mukana. Kotiavaimet, nää on aina hukassa, nää ei ole ikinä tallessa. Se on harvinaista, että ne on täällä laukun sivutaskussa, koska niitä etsitään aina kissojen ja koirien kanssa. Sitten on kuulakärkikynä, sitä tarvii aina, koska ei tiedä milloin pitää kirjoittaa jotain papereita alle. Sitten on... Mikäs tää on? Tää on Joo, hei! Mä oonkin etsinyt näitä. Tää on tämmönen... Siis mitä on tämmösiä puuterilappuja. Nää on tosi käteviä. Ja nyt mä tiedän, että ne löytyy täältä. Näillä voi kivasti tälleen taputella. Nyt lähtee kaikki kiilot pois. Hyvää tietää, että ne on täällä. Mut niin, ne ei oo ikinä siellä, missä mä niitä tarviin. Täältä ne nyt kuitenkin löytyy. Sitten on pastilleja. Saa hengityksen raikkaaks. Rannekello. Tää oli itseasiassa hukassa. Mä löysin tän nyt toissapäivänä niin golfbagin sivutaskusta. Kun ajattelin, että nyt tässä niinku kesän kynnyksellä niin katon, että jos sieltä löytyy jotain mätäytyneet banaaneja, niin sieltä löytyi mun kadoksissa ollut ihana suosikki rannekello. Sitten on purkkaa myöskin vähän tohon niinku hengen raikastukseen. Mikäköhän paperinivaska. Täällä on hei vaikka mitä. Täällä on käyntikortteja. Sitten täällä on Rooman boarding passi näköjään ja sekä... Joo, se oli muuten surullisen kuuluisa reissu, kun oli Rooman lentokentällä tulipaloja ja kaikkea. Me ei meinattu päästä reissuun ollenkaan, mutta päästiin turvallisesti, vietettiin oikein kiva loma. Sitten täällä on jo lisää yhteystietoja ja käyntikortteja. Sitten täällä on joku tämmönen... Mikä tää on? Tämmönen siis Interflora lahjakortti. Eikä se on mennyt vanhaksi. Ei, on se vielä. Ja sit korvatulppa. Korvatulppa löytyy. Mulla on aina korvatulppa joka paikassa näkyy mukana, koska mä oon aika herkkäuninen. Sitten täällä on allergialääke. Mulla on siitepölyallergia. Ja sitten vielä pari käyntikorttia. Omaa sekä jonkun herran käyntikorttia. Ja näin. Tässäpä nämä minun käsilaukustani.